tervehdys ja hellettä, mikäs tässä kesää viettäessä juhannuksen jälkeistä elämää on siis olemassa. Ja vaalejakin pukkaa siellä sun täällä Ranskassa, Britanniassa ja ennen pitkää myös Amerikassa. All in! Nythän tässä on ollut mukavaa se, kun NHL:n finaalien jälkeen ei ole tarvinnut vaihtaa vuorokausirytmiä, vaan on voinut suoraan siirtyä seuraamaan Joe Bidenin ja Donald Trumpin ensimmäistä vaaliväittelyä. Ja siellähän oli meininki melkein nostalginen. I did not have sex with that woman. No, Trump lupasi myös lopettaa tämän pikkukahakan, eli Ukrainan sodan, jo ennen kuin hän vannoo virkavalansa. Ja tämähän muistuttaa suorastaan Juha Sipilää, joka aikoinaan päätti ratkaista työmarkkinoiden ja talouden ongelmat yhteiskuntasopimuksella jo ennen kuin varsinaiset hallitusneuvottelut käynnistetään. No, se yhteiskuntasopimus sitten kutistui kilpailukykysopimukseksi monien vaiheiden jälkeen, mutta se on sitten jo kokonaan toinen juttu. Kaikeksi onnekseen moni kansanedustaja on tällä viikolla päässyt hiukan levähtämään Poriin, sillä istuntokausi se vain näyttää venyä ja tällä hetkellä istuntovarauksia on peräti heinäkuun 12. päivään saakka. Ainakin käännytyslaki tuottaa täällä vielä kosolti töitä, eli laki väliaikaisista toimenpiteistä välineellistetyn maahantulon torjumiseksi, kuten se virallisesti kuuluu. Nythän tässä tilanne on se, että laki täytyy säätää perustuslain säätämisjärjestyksessä ja sen julistaminen kiireelliseksi taas vaatii 5/6 enemmistöä, joten tällä hetkellä näyttää siltä, että käännytyslain voimaan saattaminen saattaa vaatia käännytystöitä ainakin sosiaalidemokraattien eduskuntaryhmässä. Sitä tässä vaan tulee ihmetelleeksi, että nyt kun säädetään ihan uutta lakia, niin millähän lailla silloin aikoinaan Neuvostoliitosta tulleet turvapaikanhakijat torjuttiin tai käännytettiin takaisin. Ja sitäkin joutuu miettimään, että millähän lihaksilla hallitus aikoinaan presidentti Koiviston manuaalisessa ohjauksessa 90-luvun alussa totesi, että itärajan yli lähinnä junalla tulleet pakolaiset käännytetään Neuvostoliittoon, joka todettiin turvalliseksi maaksi. Siihen aikaan nuo pakolaiset tulivat käytännössä Mogadishusta lentämällä Moskovaa ja sieltä taas junalla Suomeen, mutta Koivisto jyrähti, että pysäytetään sitten tarvittaessa vaikka koko juna. No, eipä se toisaalta junien pysäyttely ole ihan vieras toimi nykyherroillekaan. Nythän pakolaisvirtaa Helsingistä länteen, eli Turkuun on pyritty jo pidemmän aikaa hillitsemään sillä, että Turun rautatieasemalle ei Helsingistä ole päässyt junalla kuin Toijalan kautta. No, tuo ei ole ilmeisesti riittänyt, sillä nyt myös junaliike Kupittaalle katkaistaan tai on katkaistu kokonaan ja saartotoimia on tehostettu myös sulkemalla metroliikenne Helsingin rautatieasemalle ja näin käytännössä tällä hetkellä, jos Helsingistä pyrkii Turkuun pakomatkalle, niin ainoa konsti on hypätä bussiin, mutta eihän siinäkään mitään uutta sinänsä ole, sillä siitäkin Juise Leskinen runoili Tinnille jo 70-luvun lopussa mainion kipaleen. Bussilla Turkuun, ikkunoissa senttijäätä, ja TV:n aamut, ne on lunta vaan.